Ei mitenkään paikalle. Joku ääni on tehnyt nää johdot. En lähtis kotiin, kun ei mene koppa päälle. Tohon vaan reijä. Sitten foorumille kirjoitetaan, miten mahtava kenttäpäivä. Tää on se totuus. Ei koppaa mitenkään päälle. Koppaa pantu tunnit päälle ja laittu kotiin. Mä laskin pikkasen kierroksia, katsotaan mitä tapahtuu. Mä rupean lentämään. On niinku vanhat ja jaksa sitä hirveetä. Mitkä perälaivat sulla? No se sit mustat hiilikuiturit. Ne oli, mitkähän oli? Ei ole kaukana. Niin. Tuo on tuolla lailla vastaan tai. No rotortekit. Joo. Mikä tuo on perälaiva? Nyt poikki. Täytyy laittaa vähän perälle tuota. Tuolla. Näytä nyt miten sitä laitetaan. En näytä. Tää on niinku aivan viimeisintä sarjaa mitä näitä on. Oh. DFC. Uskallat vaan lentää sillä. Kukaan ei oo sanonut vielä vissiin mitään. Ollaan hiljaa sitten. On niitä kyllä paljon maailmalla toimiviakin. Kyllä sitten se. Kyseinen firma aika nopeasti huonoa nää. Siellä tavallisesti. Niin. Tuo 500 ja 2000. Okei, Oho. 60. Ja se on ihmekään, että se liikkuu niin kevyesti. Ihme, ettei se hajoa. Meni 5 minsaa. Äkkiä. Hei, paljon akut lämpöä. Tuokin on aika lämmin. Joo, se on just, että... Scorpion moottori on aina kuumantunut. Se on normaali Scorpion. Okei. Se saa aika kuumana kyllä käydä sitten. Sehän on se lakka, mitä käämilangoissa käytetään, niin se on joku 130 astetta, kun rupeaa palamaan se lakka. Näillä pystyy vielä pari minuuttia varmaan lentämään. Nää oli ne 3,9 jotain. Hyvin sekin kerää vauhtia vaan. On tässä kyllä ihan kivasti. 750 ääniä. On se tuohon koko luokkaa hyvä. Sanoisin, että täältä riittää.